Mulla on mysteerivieras täällä paikan päällä. Nähdään täältä livenä, mitä tuolla tapahtuu. Saanko mä jonkun käsikynkkää? Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni Back ja tervetuloa katsomaan TV Mixin Sweet Spot-sarjaa. Viime kerralla me oltiin Jaakko Parkkalin kanavalla vähän tekemässä stunttihyppyjä ja tässä mä olen, mä pysyin hengissä, mutta se oli aivan hullua. Suosittelen menemään katsomaan, jos ette ole nähnyt vielä sitä. Tässä sarjassa kuitenkin me tutustutaan viihdemaailman kulisseihin ja me päästään myös oikeasti kokeilemaan näitä asioita. Mutta tällä kertaa mulla on mysteerivieras täällä paikan päällä. Niin kuin olette varmaan huomannut, niin tossa on joku tyyppi peitettynä. Haluatko antaa jonkinnäköistä vinkkiä, että kuka olet? Päivä 1, kello 14.30. Kaksi miestä ja lamppu istuvat studiossa. Mitään muuta ei tapahdu. Mä en oikeasti kestä tätä, mutta toi on niin siistiä. No mutta, mysteerimies, haluatko kuuluttaa paikalle mun kaverit Moonan, Villen ja Jaakon? Jaakko, Ville ja Moona, astukaa studiohuoneeseen. Moro, moro. Welcome people. Tää oli kyllä. Nyt voidaan ehkä paljastaa, ettei hattu ehkä. Tadaa! Morjens, morjens. Jesse, the big brother god. Siis, tää on fangirl moment. Kyllä, kyllä. Mysteerimies. Noin. Ja mä oon Jesse. Joo. Mä halusin niinku skidin, tiiätsä, BBC, mutta onneksi mun ei tarvinnut mennä, koska hei, nyt mä saan kuulla tän kaiken tällä. Vitsi, miten makee. Mä oon kaikki 10 kautta ollut mukana siellä. Okei, tosi siisti. Eka kausi olin tekniikassa ja 9 kautta höpisin. Joka päivä 14-16 välillä tulee käsikirjoitus ja mulla on kotona studio ja vaatehuone on mun spiikkikoppi. Siellä mä käyn höpisemässä. Okei. Okay. Siistiä. Siistiä. Niin siinä ei oikein mitään väliä, niin kuin mitä on päällä duunissa. Ei, joo. Voi mennä vaikka ilkosillaan. No okei, okay, niin. Just näin. Koko mielikuva muuttui siitä äänestä kyllä ton lausautuksen jälkeen. Vaatekaapissa silleen vähissä vaatteissa. Tosi makee. Mitä muuta tehnyt sitten? No siis, alun perin mä tein erilaisia yritysvideoita, koulutusvideoita. Ja sit yksi semmonen nasta muisto on, mä oon ollut tekemässä Nalle Kerron satukasettia. Eli okay. Kertomassa satuja. Joo. Satusetä Jesse. Mut siis mä aina kuvittelin, että Big Brotherissa olit siellä jossain takahuoneessa tai jossain siinä kameran takana, mutta se oli siis kotona. Mä olin kotona, joo. No. Missä vaiheessa älysit, että tässä sun äänessä on tällaista potentiaalia, että vois käyttää tämmöisissä jutuissa? Sanoksi joku tyyppi, että hei, sä olisit aivan loistava mainoksissa tai... Se oli jossain varmaan jonkun bändin keikalta tultiin ja me sen aikaisen tyttöystämme kanssa juttelin, niin takaa kuului kommentti, että hei, sun pitäisi olla radiossa. Joo. No. Siltä kuulostaa. Sitten mä rupesin vaan markkinoimaan itteeni, että tuttujen kautta. Joo. Et siinä tuli niin kuin tutun kautta, mut buukattiin Supille kuuluttamaan 10 vuodeksi. Ja... Joo. Ja telkkumainoksia sen myötä, kun tätä ääni rupesi kuulumaan, niin totta kai telkkumainoksia, spiikkauksia, radimainoksia, spiikkauksia ja live niin kuin juontotilaisuuksia. Ei laitu itseäsi niin kuin likoa ja katsot, mitä tapahtuu. Juu. Ei ollut mitään koulutusta. Se, totta kai markkinointia vaati. Ja ainut koulutus, mikä mun mielestä pitää olla, niin pitää olla hyvä artikulointi ja sitten suomen kieli. Tunnistaako ihmiset sua sun äänestä? Kyllä pari kertaa on käynyt niin, että mä olin aikanaan silloin, kun Nelosen uutiset starttas, niin me tehtiin semmoinen jännä päätös, että jokainen uutislähetys alkaa sillä, että 8 uutiset uutisankkurina Mikko Hirvonen, tai kuka tahansa siellä olikaan. Yep. Niin jossakin kaupan kassalla, kun puhuin, niin takana oleva rouva ilmoitti, että jaha, Nelosen uutiset on saapunut paikalle. Siistiä. No, kun meillä on Jesse täällä vieraana, niin pakkohan meidän on päästä käyttämään sen ääntä jollain tavalla pilailuun. Eli siis nyt hypätään autoon ja lähdetään kohti Espoota. Mä selitän tarkemmin matkalla, että mitä on oikein luvassa. Ai. Me ollaan menossa City Markettiin prankkäämään ihmisiä. Eli siis me ollaan piilotettu sinne karkkihyllyyn sitten tämmönen kajari, mistä sitten Jessen ääntä käyttäen pilaillaan, prankätään ohikulkijoita. Heitetään kaikkea läppää, ne ihmettelee, että onhan yhtäkkiä tuo semmonen BB-ääni sieltä, joka neuvoo niitä tekemään jotain. Me sitten ideoidaan nämä jutut ja Jesse käyttää omaa ammattitaitoansa ja hämmentää porukkaa. Eli siis alkaa miettiä vähitellen, että mitä kaikkea voisi... Mulla ei ole monta ideaa mielessä, mä oon ihan hype. Mä en tiedä, olis mä kuullut sen ideoita. Jesse, on sika hyvä idea.
Nonni, kohta tarvitaan olla pelillä. Eikö siirrytä tekemään prankkeja? Okei, eiköhän laiteta tänne tota noin kamera piiloa, laitetaan se vaikka tonne. Tuleeks porkkaa tuolta noin? Tuolta salee. Okei. Mulla on tässä tosiaan tämmönen kajutin vielä, mistä tää ääni sitten tulee. Tääkin pitäis piilottaa jonnekin karkkiin. Joo, jonnekin sinne ihan väliin. Vähän sinne karkkien alle, sit volumet aika kovalla. Pitäisikö, eikö laita tänne, kato, kun ne alkaa puhua tälle alienille. Aha, no niin, se tästä tulee tosi outo sitten. Niin, se on hyvä toi noin. Okei, täällä on meidän signaali. Me nähdään täältä livenä, mitä tuolla tapahtuu. Ja nyt meillä on myös mikrofoni Jesselle. Ja se voi höpötellä tuolla. Tuolla oli tuon niinku karkkien seassa tommonen kajari. Ja me voidaan nyt höpötellä tonne noin, toi alieni puhuu. Ja jos me käydään Ronin kanssa nyt testaa, että se toimii, sen jälkeen päästään kunnolti, että se vähän huijaa jengillä. Tehdään näin. Mulle mitään hajua. Ei mulla ole mitään tässä voi tapahtua. Hetkonen. Minulla on teille yksi kysymys. Onko se alien meille? Kuka on tubettajien kiinni? Mitä? Ihmettä. Eiku Jaakko. Puhu minulle. Mun lempitubettajani on Vinkari. Vinkari. Aika puolueellinen. No niin, eli me ollaan suunniteltu vähän, että mitä me jotain sanoo. Lähdetään siitä, että kehutaan näitä neitokaisia. Nyt. Hei. Heiti kauniit naiset. Ei, ne käveli ohi, voi ei. Tule luokseni. Olet niin tyylikkäänä kaupassa ostoksilla. Kysyä, että mistä toi takki on? Mistä tuon takin olet löytänyt? Näetkö tuon ohittavan, vaalean pitkän miehen, komean? Älä nyt. No en nähnyt minäkään. Ei se niin komea ollut. Eihän se niin komea ollutkaan edes. Sinä, pysähdy. Kuuletko ääniä? Ei. Se vaan kiis ohi. Sinä kärryjen kanssa. Nyt tulee tää pappa. Moi. Ei. Just tuolla. Tää olis varmaan pysähtynyt. Kun hopee kettä. Hei sinä nainen pitkin hiuksin, pysähdy. Katso minua. Olen vieressäsi. Oli kylmä ja myrskyinen yö. Karkki voisi siihen auttaa. Oikea valinta. Pitäisikö ottaa kaksi? Oikee hyvä. Ihan kilttinä tyttönä otti. Mies kärryjen kanssa. Pysähdy. Miten voi? Juokse joo. Hei. Tässä on Jaakko. Jaakko on ihan mukava mies, vaikka silloinkin pinkki lippis. Ihan komeahan se on. Katso nyt noita kutreja. Katso nyt noita kutrejakin. Pelaa jääkiekkoa muun muassa. Joo, sinkku. Ja on sinkku. Harrastuksena Jaakolla on YouTube-videoiden väsääminen. Eikä siinä vielä kaikki. Jaakko antaa ehdottomasti antaa sinulle halin. Ja toivottaa hyvää päivän jatkoa. Oli ihana. Hei, moi. Sinä vihreä hupparinen mies. Mitä sinulle kuuluu? Alkuiko aamu, eli päiväsi hyvin? Aamukahvilla, kaurapuurolla. Kuuletko ääniä? Nosta oikea käsi ilmaan. Olepas vahva. Muistitteko maitopurkit myös ottaa? Maitohylly. Oikeasti. Joo, kenomaisena. Sitten silleen muisti oikeasti puhuin. Anteeksi. Tiedätkö, mistä täällä on tuota? Puhuuks tää jotain? Tämä on Jaakko. Kato moi. Ei olla nähty pitkään aikaa. Tästä siellä myytte? Me myydän tappulehtiä. Hei pojat, missä olis tänään parhaat bileet?
Niin. Mitäs jos ottaisitte Moona mukaan bileisiin? Hän on yksi näin. Haluatko SM-lehdessä pääsee aika hyvin? Oi, oikeesti. Aika helposti. Saanko mä jonkun käsikynkkää? Ehdottomasti. Oikeesti. Naura vaan. Kyllä kelepaa. Tässä kato! Mä ihmettelin, kun mä itin sitä koko päivää, enkä mä löytänyt. Nää karkit, oikeesti. Siis tämä mies on täysin sekaisin. Hän on muuten Jaakko. Parkkali Jaakko. Eihän yksi pussi. Eihän yksi pussi riitä mihinkään. Toinen mukaan. Toinen mukaan. Maistuuko teillekin? Kaikille karkkia. No niin, siinä oli semmonen setti. Mielipiteitä. Oli kyllä todella vaikeeta, niin kun taas huomattiin tämmönen suomalainen sosiaalisuus. Mitä tämä on? En halua nähdä sitä. Menen pois nopeasti. Kaikki ei ole niin kuin Jaakko, että jos Jaakko pysäytettäisiin tolleen noin, niin se varmaan jäisi siihen tunniksi juttelemaan vielä. Mä olisin varmaan kahta kauemmin vaan hämmentää, mutta just näin. Mut pakko kyllä myöntää, että itsekin jo, kun mä käyn kaupassa, niin mä vaan kiidän sinne. Joo. Mm. Maidot. Banaanit, sun muut ja sit suoraan siitä pois. Että... Mut mun mielestä tästä koko päivästä, kiitos Panoramia näistä kehuista. Ensinnäkin me kaikki vedettiin tänään tosi hyvin, mutta isoimmat aplodit manetaan nyt Jesselle. Kyllä. Jesselle. Kiitos Jesse. Mutta erittäin paljon kiitos Jesselle ja me siirrytään studion puolelle. Kyllä. No niin, taas ollaan täällä studion puolella. Mietteitä, mitä siellä näkyy? Siinä näkyy mun naama. Siis opimme ehkä sen, että suomalaisia on todella hankala pränkätä ja vielä on oppimisen varaa. Toi oli tosi hauska. Oli hauska päästä niinku kokeilemaan ja niinku, siinä oli hyvä säätämisen meininki. Niin, nimenomaan kun katsoi jotain telkkariohjelmia, jotain Pilanpäitä ja sun muita, että kun siellä aina kukaan onnistuu ja silleen, niin joo. Minkälaista se on oikeassa elämässä? Onko ne kaikki feikattu? Tarvittaisi ensi kerralla tänne semmonen TV-kulissien pilakameratyyppi. Löytyykään semmosia Suomesta, ei varmaan. Oli kyllä hauska päästä niinku kikkailemaan ja niinku oli se jännittävää. Ne kyllä sieltä siis tuli hyviä reaktioita. Joo, kyllä siellä oli muutama hyvä tyyppi niinku, ja saatiin selkeästi piristetty parin tyypin päivää. Mutta ensi torstaina jatketaan Moonan kanavalla. Mitä silloin on luvassa? Kerro meille. No. Kerro. Sanotaanko, että se on vielä ensi viikkoon asti salaisuus. Ei sitten kai. Selviää. Voi vitsi. Voi mikä, kuule, jätin nyt teidät roikkuun. Mut jos me ei tänään niinku selvitty tietsä yllätyksiä, niin mä veikkaan, että ensi viikolla on vielä tietsä jotain isompaa luvassa. Mm. Mutta kertokaa kommenteissa, miten te reagoisitte, jos joutuisitte tämmösen prankin kohteeksi. Me nähdään ensi viikolla Moonan kanavalla ja mun kanavalla huomenna. Moi! Moikka, moi! Moi.